tapahtui viimeksi Saulin ja Yrjön matkassa? No niin. Oi, oi, oi. Onpas kiehtovaa. Käsittämättömän hyvin tehty kyllä, voi herranjumala. Niin, en siis tiennyt miksi ammut suoraan ylös, mutta ehkä tonne viistoon olisi ollut parempi. Onko sulla lääkettä? Oi apua, mitä sinulle tapahtui? Mitä minulla? Ei mulla ole tapahtunut, vaiho blazerin päälle. Ei kun nahkatakin. Ehkä sinä olet vähän ottanut aurinkoa. Nyt on vähän näläke ja jano. Otetaan taistelumuona pakkaus ja sitten vettä. Oliko meillä vettä täällä? Slurpista heijä. Katsotaanhan vielä toinenkin hörppy. Ei oo enää hörppyä. Voi paska. Syöhän vähän kissanruokaa. Minä paistan kalaa. Oho! Kalaa? Onko sun minusta kalaa? On. Tossa on puro, niin mennään hakkeen se. Sieltä vettä. Otetaan nyt Kelvinin mukka. Sitten mä sanoisin, että mennään tuonne oikealle tosiaan. Tuolla on tuommoinen GPS näyttää tuommoinen I, niin kuin informaatio. Niin eikö meidän siellä kannattaisi käydä? Mikä on oikea? Niin kuin itä. Tai siis niin kuin... Tässä ei ole pohjoistakaan. Voi vi... Eiku niin täällä oli tämä kylä, joo. Siellä ei apua! Huomenta! Oi oi. Hyvää huomenta! Täällä oli tää perämoottori. Ai niin. Tulosti hartsee. No, mutta sehän on hyvä. Ai tulosti hartset. Niin, niin sinäkin saat pulkan. Totta muuta. Joo, törvätään tosta vettä ja otetaan vähän pullot täyteen. Älä hätäin. Heti menisikö vähän hätää, kun pistänyt väärään taskuun pullon. Ai nyt on hyvin levännyt ja hyvin syönyt ja hyvin juonut. Hetkinen, kukas vittu se siinä? Oi. Meppäs sinne tota... Katso! Vähän vesille siinä. Shwiu. Mitä? Ai sielläkin on. Onko täällä lissi? On siellä saatana joku. Shada. Joo, minäkin yhden piilotin, mutta mä toista enää jaksa. Polkupyörähän meidän pitäis saa, eikö pitäis? No hyviä tuo luistaa. Sä sinä pilasit kaiken. Ota keltsu kyyti. Mitä tästä on täällä? Oi! Ossu. Minä törmäsin puu. Niipä justis. Niipä vittu justis. Oho, mitäs täällä on? Täällä on jotakin telttaa ja... Ei tämäkään vielä se, mihin me pitää mennä, mutta käydään katsoa tämäkin mistä. Tämä ei luisu nyt kesäisin. Täällä soi biisit. Kukas täällä ottaa aurinkoa? Aha, se on vähän... ottanut tarpeeksi näköjään tuota aurinkoa. Oi, panoksia. Sehän on hyvä. Mikä? Nuudelia. Oi saatana, kun mä säikäin keltsua ja sua. Kaksi ihmistä, että se on yksi liikaa, mutta se olikin keltsu. Coconut sharing. Oi, täällä on joku kilpikonna perhe. Räjäytettäkö dynaamiitille ne? Kampiina. Kelvin. Ota esiin. Oi, pistääkö Kelvinille blazeri päälle? Täpper äijä. Kato mikä työ, mihin se nyt lähti?
Lähti heti kylille, saatana, kun sai pikkutakin päälle. Ei enää näe ikinä sitä jätkää, vittu, kun lähti pailaamaan. Sieltä se tulee. Hanki radio. Ja seuraa minua. Oho. Oh my god. Oi. Onpa hieno puku. Miksi Kelvin on ihan verinen? No hän on saanut osumaan päähän. Voi Yrjö. Ei se minun syy ole. Hän oli samassa helikopterissa kuin me. Mutta ei hän ollut verinen äsken. On. Hän on syntynyt verisenä. Niin kuin me kaikki. Minä en ollut syntynyt. Mitä vittua tuo tarkoitti? En ollut syntynyt, kunnes sitten synnyi. Minua tehtiin. Olin elossa, kunnes kuolin. XD. No niin, ruvetaan lähestymään paikkaa. Mites Kelvin, halutaanko pitää radio päällä? Kaikkihan kuulee meitä nyt. Jep, se on varmaan ihan hyvä. Okei. Yrjö, minä luotan sinuun. Kerrankin niin päin. Tästä myös tietää, että kuinka lähellä Kelvin on. Täh! Puotit sä sen radio? Etkö sä huomaa ite etes, että se radio on puonnut? Kelvin, sinä olet jorka. No, mutta tämmösiä sattuu. Hetkinen, onks tää nyt se paikka? Oi, mikä vittu siellä? Ei. Saatana. Sillä oli mutanttiarmorit päällä. Jätin lihat pois. Tämä on se paikka. Mitä täällä on? Kilpikonnia. Mikä tässä on? Tässä pitäisi olla joku. Onko tässä jotakin supervettä? Juomas tästä vähän. Tunnetko olosi yhtään virkeämmäksi? Nämä lihat saastuttavat tämän veden. Mitkä lihat? Ne kilpikonnat. Ei vaan minun. Oi, kuka sieltä tuli? Ai saatana, Kelvin saa turpaa! Ai ai! Perkele! Oi, löydin mä Kelvinia. Ei! Kelvin, herää! Haluatko lääkettä? Ei sinä tapoit Kelvinin. No se ei ollut minun syy, se oli collateral damagea. Missä se vitu mankka on silloin, kun sitä tarvitaan? Kelvin kuoli. Nyt sinä mietit vain mankkaa. Kelvin, nousitko ylös? Oi. Ei taida nousta enää. Oi suu auki, sulla menee koppakuoriasta suu. Oi voi. Tämä sinun syytäsi. Sulla on tommonen uusi ase. Pistoolikirve. Kyllähän siitä vielä nousee. Älä huoli. No niin, nyt olen kärsinyt rangaistukseni. Okei. Kato, voidaanko me työntää hänet tästä lääkäriin? No jätetään hänet unille tähän, niin tuota... Eikä hänestä saa lihaa. Lähdetäänpä käymään täällä päin, koska täällä ei ole käyty. Olisiko tuolla rannassa jotain, mihin tuo tie menee? Käydäänkö siellä? Eihän täällä ole mitään. Mitään paskaa. Tyhjää täynnä. Jatketaan tätä rantaa pitkin. Täällä on hieno ranta. Täällä kasvaa puita. Mä niin vihainen, kun Kelvin kuoli. Käytä se patoutunut aggressio johonkin hyödyllisesti. Okei. Pysähdy. Elä! Tähän kun rakentais majaaka, ai että ois hyvä paikka. Kato nyt, tästä aukeaa tää koko saari. Ihan miten sattuu.
Siis sinähän olet täysi idiootti. Miten niin? Miksi hetkinen. Tähän rakennettaisiin majakka? Tuolla on jättimäiset kalliot. No mutta tuolla on merta vaikka kuin paljon. Niin, mutta miten noiden kallioiden takaa näkyy majakka? Ei sen tarvi maalle näkyä, kuin mereelle. Meri menee myös kivien takaa. Oletko kuullut, että maa on ympyrä? No mutta eihän nyt majakka näy 360 astetta merille missä. Ja miksi mä en ole täällä sinun kanssasi? Ollaanko me nuo kaikki piippaavat jutut käyty läpi nyt? Tuohon yhteen... Tai siis nuo vilkkuvat jutut. Tuolla yhdessä oli se, vaati se avainkortin. Mitä sinussa muissa oli? Lapio. Kato, tää on kaunis paikka. Tuolla on tuo ponttooni, siellä me käytiin ainakin. Eli ei mennä tuonne sitten. Minä juoksen ainakin sisään maahan. No niin, katso mitä löysin. Ai leijan taas. Oho. Hyvästi. Nää tuu perään. Hei, ykkösellä meni läpi. Mihin sinä lennät? Sekin Batmani. Pois sinulta. Kuolema seuraa sinua. Miksei tää mene ylöspäin? No miksi, koska... Fysiikan lait. Ei me unuta vissiin tarvita. Oletko kuullut painovoimasta? Kerran kuuli kahdesti. Me ollaan tutkittu koko saari. Mitä me ollaan nyt tehty väärin? En pitäisi nyt mennä sinne, muistatko sen vuoren, missä oli se naru? Sinne pitäisi päästä nyt. Mennään sinne. Missä se on? Ja mikä se oli niistä? Niin. Että mikä se on niistä? Se oli mun mielestä vähän tuolla niinku... Missä? Niin, se onkin hyvä kysymys. Tuolla lumivuorella päin. Nyt kun mennään nukkumaan, niin Kelvini tulee huomenna sitten meidän luokse takaisin. Onko niin? Kyllä uskon näin. Onko hän Jeesuksen ilmestymä? Ei. Niin niin, siihen menee 7 päivää. Et sä muista, että Jeesus ei täällä saarella oo voimissa. Oi Jumala. Minä kuulen purron. Oi. Niin minäkin. Sähän sinä meidän kodin lähellä. Ai mikä kaunis mökki siellä näkyy. Sinnekö sais Kelvinin kyläilemä? Entä jos hän ei huomennakaan tuu? Muistatko, kun hän toi niitä tukkeja? Muistan. Nyt hän ei tuo niitä enää. Se oli paras päivä elämässäni. No miksi? Sinä tapoit hänet. Hei, onko täällä vielä murot vielä täällä hyllyllä? On, nice. Otetaanpa tuosta vähän iltapalaa muroa. Aa, että. Otetaan 2 purkkia muroja iltapalaksi. Mukava mennä mahaa täynnä nukkumaan. The next day. Kiva herätä, kun ei kuole jannoa ja näläkää heti. Eikö oo? No niin, missä hän on? Niin Kelvinikö? Niin. Sinä lupasit. Ei saatana, hän makkoilee vieläkin tuolla. Tiedätkö miksi? Koska hän kuoli! Kuoliko hän oikeesti? Mitä sinä edes yritä? Kuoliko hän oikeesti? Mä tapoin tänne kylmäverisesti vielä. Ai sä oot mennyt jo, joo. Mennät sä oikeeseen suuntiin? En tiedä. Täällä on ainakin jotain. Hei kato, sieltä tulee iso mies. Missä? Mä kokeilen ampua jouskarilla sitä. Joo, minä voin ampua. Oi ei saatana. Mihin nämä nuolet lentää? Eikö on siihen osunut? Nyt loppu. Ai! Takaisin ne nuolet, saatana. Yksi nuoli osuu vaan.
Mihin ne loput lensi? Oho, täällä on joku kylää! Eihän me olla tämmöstä tässä nähty. Vaikka se on ihan meidän naapurissa. No ihme, että ne hyökkäsivät. Saatana, nyt mennään hyökkää takaisin. Nyt ei oo kyllä oikein... Vittu, ottakaapa tästä. Oi perkele, ai! Oh. Mitä teit? Minä heitin sinne yhden granaatin. Sekin hullu. Ai sä et kuollut? No en tietenkään. Onpas hyvä. En ole avuton. Oho, täällä on jalat. Mä oon maasi. Syö vähän lääkettä tosta. Sinäkö tapoit Kelvinin? Joo, hän se oli. Älä anna armoa. Hei, nyt näytetään ristiä tämmöselle... Mitä tämä sanoo siihen? Et näyttänyt edes ristiä Kelvinille, kun hän kuoli. Katoppas sitä. Eihän täällä ole silmiä, saakaa tälle näytellä, saatana. Ai niin, mä unohin sytyttäessä. Heititkö Gambina hänen päällensä? Heiti. Hei, tonne tuli joku kattelee, joku kyrpäjouseppi. Hän sai semmosen kampina kylvyn tossa. Joo. Joo. No niin. Tulipahan tämäkin hoijeltua tässä. Mihin nyt? Täällä on tämä paikka. Niin se paikka, joo. Täällä olisi kiva asua loppuelämä täällä saarella sun kanssa oli. Minä asua murhaajan kanssa. Täällä on aika montakin murhaajaa täällä saarella, mutta onneksi kumpikaan meistä ei ole semmoinen. Se on hyvin totta. Me ei olla tapettu yhtään kettää vielä. Näinhän se on. Kuole, Saska. Tämä se oli, tämä luola se oli. Eikö se ollutkin? Oli, oli. Minä en nyt muista. Miten sinä edes muistat tällaisia? No minä katsot tuossa monesti käyn, kun minä pistetään nukkumaan, niin läpi käyn yön tapahtumia tai päivän tapahtumia siinä. Minä kirjoitan tämmöistä päiväkirjaa. Aiotko julkaista tämän päiväkirjan? Joo. Tiedätkö sä semmoista sivustoa kuin youtube.com? En, mutta sieltä saa varmaan hyviä äänikirjoja. Joo. Siellä on semmoinen Sauli ja Yrjö seikkailut niminen äänikirja. Sitten kun päästään tältä saarelta pois, niin käy säkin Sauli kuuntelemassa. Kun me päästään. Niin. Ei jos. Anteeksi, kun pääsen. Mitä minulle tapahtuu? Se ehkä selviää siellä äänikirjassa. Kato joo, täällä oli tämä justiinsa. Tästä sai sen ritsa. Ei muuta kuin tänne vaan. Nää vois olla miljonääri. No täällähän se menee, no niin. Wuttidyy! Mitäs tämä hyövytti? Mitäs täällä on? Oi vettä! Ai täällä on jotenkin lääkkeitä. Energiajuomia. Läppäri. Pyrkii tänne veteen! Jaa, sielläkö on jotain? Pitääkö sukeltaa? Joo, tuolla on reikä maassa. Oho. Miten täällä näkyy? Oho. Oh my god. Riittääköhän happi? Oi vittu. Ai täältä pääsee jonnekin. Mikä on ylös ja mikä on alas? Nortti on ylös. Sautti on alas. Sautti on vähän niinku Sauli. Mut tuleekohan tääkin vaan jonnekin ulos nyt? Ja Yrjö vähän niinku oksennus. Aaaa! Ei, ei, apua! Pitääkö näyttää ristiä? Siinä on risti sulle. Oi vittu! Menkää saatana. Ai perkele!
Varovasti, älä mene sinne. Oliko ne? Joo, kyllä ne vissi... Oi saatana, niin kyllä kaikki kuoli. Ai perkeä. Ai, nyt tarvii lääkettä. Oi, minä lentelen jonnekin. Jaa, niin täällä lensi vähän luita, kun sä... Tää vähän pomputteli. Minä teen parit luupanssarit iten. Kuinkahan paljon täällä on näitä mutantteja? Nahaa talteen, sano mummo. Mummo tunnelis. Hei, kato! Oi, räpyylät! Märkä puku! Päästään uimaleirille. Mitäköhän se laittaa nyt päälle? Ei kai. Pistä sen märkä puku, et. En ole. Oi, oh fuck, oh! Mä en näe mitään, mun käsi on eesä. Oi, menepä nopeasti! Apua! Oi, menee. Oi, hyrränee aika. Lääkettä. No nyt saa kyllä panoksia paljon. Syöpä tuo lääke tosta. Mullahan on ruumis. Missä? Ai katos, niin onkin. Onko siinä jotain? Pitäisikö tuo käydä kattoo tältä pohjoistakin? Hätäraketti. Oha, mennäkö eteenpäin? Laitan märkä puhun päällensä. Laita vaan, mukava räpylöillä kävellä täällä vitu ahtansa luolassa. Hyi saatana, mikäs se oli? Oho, granaatteja! Härrekyyd. Enteilee pahaa. No niin, enteilee. Siellä juoksee jotku. Sielläkin on joku. Juosta märkä. Oi vittu, siinä on joku. Oi perkele. Oi saatana. Pärjäät sä siellä? Pärjää. Minun nimeni on Sauli Metsola. Selvisin ekasta sojasta. Ei siinä on vielä. Niin selviän kyllä näistäkin. Hyvä. Hyvin selvit. Ruvetaanko... Siellä on vielä. Hyvä. Hyvä. Näytä sille. Ruvetaanko nylykemään? Mitä sanoo? Siellä on joku. Sormi. Oi, ykiä vittu tuo! Ootas mä nakkaan sinne vähän granaattia. Vittu. Mitä? Miten sinne toisen? Osunut edes? Oi! Hyvin osuit mihin. Oi saatana, kun piippaa korvissa. Oi kato! Oi vittu! Oi, eikä minä sinua ampunut. Se ei ois ensimmäinen kerta. Itse asiassa ois. Oi saatana! Montako siellä on? Nyt loppu panokset. Varo Yrjö! Eiku anteeks Sauli. Mene pois sieltä! Mene pois! Et mä jäät! Niin. Hyvä. Asiaa. Mulla on loppu panokset. No puolet niistä meni minuun. Onneksi sinulla on tuota miseelin pukua tuossa niskasan. Ei käynyt hassustikkaan. Oho, mikä tuolla on? Mikä helvetti tuo on? Mitä tuo tekee tuolla? Hän oksentelee. Maista tätä. Hän maistoi. Kato Kelvin. Mikäs siinä oli? Taskulampun kiinnike.
Oho! Mihin se kiinnitetään? Täällä kuuluu nyt kyllä askelia. Täällä on paljon ruumiita. Täällä on joku ääni. Missä täältä tulee joku? Jossain lotisee kyllä. Oi, siinä! Syö tästä! Nakkasit granaatin. Hyvä. Kuola vaan lensi. Mihin se taskulampu kiinike laitetaan? Aini pistooli. Ei. No pistoolissa oli ainakin joku kiinike. Eikö mulla oo sitä kiskua enää tässä? Eikö niin joo. Jokuhan sanoi, että on semmonen bugi, että sitten kun ottaa loadista, niin se kisko lähtee pois. No, mut mennään eteenpäin. Minä asentelen sen joskus sitten ensi vuoden torstaina. Katso, minulla on tuplavalot. No joo, sitä mä ihmettelinkin, että mistä sä se toisen taskulampun. Mä saan vaan kiinikin. Niin siis se taskulampu oli kiinni siinä kiinnikkeessä. Joo joo. Raha. Ihanaa rahaa. Ei vittu, taas mennä. Mitä vittu? Jaa. Ne täällä voi lentää lepakkoja, kun... Me ollaan V-alla. Saatana, sieltä heti tulee joku päälle. Mistä nämä tuli? Mitä helvettiä? Mistä nämä kaikki tuli? Oi vittu! Ota granaattia! Ai sä heitit granaatti. Hyvä. Ei vittu. Oh. Oi oi. Herra mu tsyykeli. Nyt katso, salainen tunneli täällä. Mä luulen, että se oli... Oho, miten sä tämmösen löysit? Tuolla oli joku laboratorio tuolla toisessa suunnassa. Oliko? Tais olla. Joku juoksi täällä. Minä menin pois sieltä. Hyi vittu, aa, siellä on... Oi, miksi sä menit pois? No minä jätin sinut sinne yksin. Ai ai. Miten minä... Apo. Se oli tänne. Okay. Mennäänkö me sinne vai minne? No jos täällä oli joku... Ei, sieltä me tultiin. Toinen suunta. Eikö täällä on joku valo? Katso. Toinen suunta. Ei, mutta katso nyt tällä. Mikä ihme, että tää on? Ai, eikö me tultu täältä? Ei vauvoja. Ei todellakaan tullut. Oi, oi, oi. Mitä täällä tapahtuu? Oho. Oi, oi, siellä on paljon. Minäkin heitin granaattia sinne. Oi, oi. Oi saatana, kun täällä kävelee seininkin pohti. Oi, oi, oi. Mikäs vittu tää? Oi saatana! Oi, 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 oi. Täällä on joku raketti, oho jos. Varo nyt, hyvä mies. Mitä? Ai täällä on puolikkaasta. Oi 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 oi. Oi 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 oi, kyllä on nylkyveitelle tarvetta. Lapio! Lapio! Onko? Yes. Mikä vittu tuo? Otitko sen? Otti. Mihin mennään? Eikä tuonne voi mennä. Voiko? Tie alas. Ei pysty ampumaan tonne edes köyttä. Noniin, me ei sinne pääse näköjään. Miten niin? Oho, sinähän nakkasit kauas. Aika niin, tässä on joku näkymätön seinä. Niin. Eikä mä sit lähetä huisiin helvettiin. Jes, lapio. Päästään kaivaan kentsulle haut. Mutta kun mehän laskettiin semmoista hirveätä liukumäkiä, vesiliukumäkiä, niin miten me eihän me päästä sitä nyt takaisin ylös? Oi vittu, niin mitä? Miten sinä teet? Oi, sieltä tulee joku tommonen. Heitetään granaatti. Missä? Tuossa seinässä on joku tommonen mörkö. Oi saat.
Ai tässäkö? Niin. Ei sinä ennä. Oi oi. Sinne meidän pitää varmaan mennä. Minä en edes nähnyt mitään. Se tuli seinästä läpi joku örrimökkö. Ei vittu vauvoja. Kaksi vauvaa yhdellä iskulla. Te voi taas loppua patterit. Kaivosmiehiä täällä kyllä on vähän heikossa hapeessa, että ne on vissiin vetänyt pitkää päivää tän. Onkohan ne sitten löytänyt täältä jotakin myrkkyä vai mistä nuo mutaantit on tullut? Ootko ajatellut semmoista? Mistä ollaan kaikki tullut? Perseestä. Tuleekohan tää nyt sitten? Aha. Ilmeisesti alas vaan. Oi oi. Vittu tää on iso luola. Mikä? Hei kato! Mitästä pääsee? Mihinhän me päästään tästä? Oho, ei ainakaan samaa paikkaa. Vettä. Pistääkö teltta pystyyn? Laita vain. Tässä on. No niin. Siinähän pystyy nukkumaan. The next day. Hetkinen, mihin me nyt tultiin? Tuolla on tuo piippaava, lähdetäänkö me sitä kohti, sitä pitäisi kaivaa. No mennään sinne. Ehkä sieltä nyt löytyy Sinko. Sieltä löytyy sinko. Kylläpä tuo linnun laulu, se jotenkin virkistää mieltä kyllä. Unohtaa kaiken pahaan ja kaiken kurjuuden menneisyydestä, eikö niin? Tulee tosi raukea mieli, kun lintu laulaa. Minulla ei ole kurjaa muistoja tai kokemuksia. Eikö? Tämä on ehkä kurja. Missä mä tarkoitan tätä? Että ei muista enää eilisestä mitään, kun kuuntelee linnun laulua, eikö niin? Hei, tässä on jotakin hautoja tässäkin. Voinko me kaivaa nämä? Ui, sinä kaivat reijän tuonne. Joo, täällä on jotakin. No vau. Wow. Ruvettiinko me nyt Tomb Raideriksi? Ei ollut kyllä moinen Tomb. Tää oli hädin tuskin edes laitettu maahan. Oho. Miksi sinulla on räpylät vielä päässä? Päässä? Niillä on helpompi kaivaa. Kato, kun pistetään lapion lyö tonne Lapion lyö maahan ja sitten räpylällä heittää sen sitä sen mullan vittu. Tiesitkö? Tämä oli kyllä turhaa. No mutta ne oli tossa matkan varrella, niin ei se haittaa. Onpa hyvää lapio. Tässä on tommonen oikein tommonen sahaa ja pulloa aukasiakin mukaan. Oi saatana. Hetkinen, eihän tää nyt oo mikään kaivuoperaatio. Mikä se täällä on? Täällä on joku tunneli. Ollaanko me täällä tässä käyty? Ei. No mennään sitten. Mennään käymään. Just kun päästiin yhdestä tunnelista pois, vittu, mihin mentiin kuolla 72 kertaa, niin... Ai niin, tämä oli tämä tunneli. Mikä tunneli? Ollaanko me käyty täällä? Tulostustunneli. Aa, no niin. No mutta nythän me saadaan keleikka täältä. No niin. Tarvitaanko me muut?
Nuolia, pullo, naamio, heittokoukku. Noita teknisiä verkkoja voisi tehdä. Kova, kova. Mitäs se vaati? Piirilevyi. Se meni tuonne talteen. On jo niin paljon armoria, ettei tarvinnut. Sitten vaan huusi helvetti. Onkohan täällä taas tullut yö? Jostain syystä tuolla tunnelin sisällä menee aika tosi nopea. No ei se ollut. Tämä oli tämä. Missähän se oli nyt se? No siellä missä Kelvin kuoli, muistatko? Niin siellä on se, mutta se oli se yksi maarakennusjuttu kans tuossa matkan varrella. Tänne suuntaan. Mihin siellä menet? Mennään katsoa se yksi lapiointipaikka, missä oli mitattu sitä maata. Mistä sinä tiedät, että täällä on mitään? Eihän tässä kartassa näy mitään. Täällä piippaa. No niin. Sitä veijaria ei ollut tullut uudestaan muuten. Ei joo. Mitäs meillä täällä on? Nyt jotakin hyvää. Ah, tulostushartse. Mistä sä niitä sä? Tuossa golfkärryllä. No niin, nopeammin. Mä yritän parhaani. Onko tässä joku ovi? No mikä vittu tämä? Niin, saat auttaa myös. Tää taitaa olla joku ovi. Täällä joku bunkkeri. Katsotaan vaan, niin mennään tänne, niin täällä pyytää vittu avaimet. Mä siis ovi. Mä heittelin sun pään. Eikä siitä jo saatana pääse. Siitä vielä vähän. No niin. Joku tuon voi avata. No ei näköjään. No niin. No niin. Kato. Hyvä. Hyvin tehty, Sauli. Maintenance EA. Mitäs meillä siellä? Ei se auki. Aukes. Ai ai ai, saatana, osu polveen nyt, perkele. No kuolleita miehiä täällä taas on. Siimillisen panoa. Hei, robottiimuri taas. Mä meni kaksi laatikkoa ohi. Menikö? No ei siellä mitään kuitenkaan. No. Hei, kato! Palopelastajan kirves! Oho! Onko se ärräkkämpi kuin nämä muut? Speedi on vähän huono, mutta... Se on vielä... Vielä hittaampi, mutta vielä voimakkaampi kuin... Niin. Elikkä helveti hyvä. Poppi soi. Oho! Täällä on ihan toimistot. Onko se jotenkin syötävä? Oi, oliko se raakaa? Oliko se raakaa liha? Oi kamala. Oi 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 oi. No mutta lihahan, naudanlihahan voi syödä raakana. Syöhän vähän muroja tosta. Raakaali. No ei sitä saa kiinni sitäkään varmaan. Mitä siinä lukki? This afternoon it was discovered the painting from Mr. Pufton's personal collection gone missing.
Okei, okay, cool beans. Katso nyt tätäkin. Oho. Täälläkin on tulosti. Mitäs täällä pystyy tulosta? Hei, keycardi! Vittu halleluja. Car planter. Ei, tässä on otus. Vauva. Hei, tässä on se peitti. Levyn kansi. Vau. Wow. Oi, oi, apua. Oho. Pennant line. Joku kirja. Mä saan tää kirjan pois. Smokki. Ai vitsi, pistää Kelvinille smokki ja hauvataan se. Tässä ei voi nukkua. Eikö? Kun se on veriinen, siksikö? Voinko me rakentaa tänne teltta? No, estä. Tuohon sängylle. Tuohon. Tuo on kyllä hieno. Oh. Ei tässäkään voi nukkua. Voi perse! Tää on jonkun toisen asunto, niin ei täällä saa noin vaan nukkua. Totta, pitää varmaan mennä ulos. Pari sänkyä kaikkia, mutta ei vaan pystynyt nukkumaan. On se nyt mennyt, saatana. Ei tälläkään voi nukkua. Mikä tämä juttu on? Mitä helvettiä? Johtuuko se siitä, kun on tuota energiajuoma vielä päällä? No, sitten pystytään vielä juoksemaan seuraavaan. Sitkä me juostaan. Nyt meillä on se avainkoodi. Mihin sitten? Mennään tuohon sinne ensimmäiseen. Ja juna kulkee. Onko mä kertonut, Sauli, sulle, että mä olin entisessä, ennen kuin mä alkoin palkkamurhaajaksi, niin mä olin tuota junaveturikuljettaja. Et ole kertonut. Joo. Mutta sinä sanoit myöskin, että et ole murhannut ketään ja nyt olet palkkamurhaaja. Oho, täällä kävelee joku. Miten sinä sen selität? Kato, yhdellä iskulla kuoli. Niin siis palkkamurhaajana tuli tänne... Mikä vittu sinä on? Kato! Tämä on hullu kirves. Voi herrekyyd. Minä otin lopputilin VR:ltä ja lähdin palkkamurhaajaksi. Äsken sanoit, että et ole murhannut ketään. Ei palkkamurhaaja välttämättä murhaa. Se voi myös... Mitä hän tekee? Pistää ihmisiä nukkumaan. Niin, niin kuin minä pistin Kelvinin tänne. Niin, no joo. Olisiko meidän pitänyt ottaa Kelvinin pää talteen? Roikkumaan tuohon vyölle. Minun mielestäni olet sairas ihminen. Tänne tarvii sitä koodia. Oliko varma, että se oli tämä? Olen 100-prosenttisen... Aaaaaa! Varma. Tai sitä... Oi, oi! Sitä tarvii monneen eri paikka. Tämä oli yksi niistä. Meni tämä paikka. No niin. Mitä? Voi varo, liukas lattia! Oho. Minä koitan varua. Oho. Täällä on vauvoja! Mitä vittua te vauvat täällä teette? Kolme vauvaa yhdellä iskulla. Täällä on mustikoita ja kaikkea. Mitäs täällä? Varsijousi! Oh my god! Oi oi, onpas siisti. Et voi kantaa enempää varsijouden nuolia. Ei vittu täällä muri... Ammu sitä sitten! No minä ammun, mutta kun se... Eihän tuo tiedä mitään. Oksentaako se? Tiesi se, kato. Kuoliko se? Kuoli. Takaisin ne nuolet.
Täälläkin on ruumita vaan ihan perkeleesti. Ja porakone! Devaltti! Eipä sun. Eikö oliko täällä ovi? Oi voi. Oi voi voi voi. Oi täällä on vettä. Oi voi voi voi. Täällä on vettä. Oi voi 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 voi. Täällähän tulee sähköiskua satana kohta. Täällä on myös liukas lattia. No ei siihen tarvi onneksi koski. Lattia on laava. Oi oi. Tuota lentää siis sähköä meidän päälle. Kuinkahan vitu syvällä me nyt taas ollu? En tiedä, jos tuon sähköä vai kipinöitä. Eikö ne ole sama asia? No eiköhän. Täällä on joku ovi. Hetkinen, tuleekohan tää nyt sinne toiseen paikkaan sitten? Missä me käytiin? Ehkä. Täällä on monta ovea. Täälläkin on. Mennään tänne eikö? Oho. On musiikkia. Ja vituusti jotakin. Eikö ne ole kameroja? Ollaanko meitä monitoroitu? Sähköposti. One more of artifact. 2. Monitoroitu. Ei avainkortti. Ai sieltä löytyi kans. Virkiin ja Pufton. Hetkinen, mitä tuossa lukki? Plane crash survival claims pharmaceutical company experimenting on mutated humans. Kato, mihin nuo kamerat? Kato, tuolla on ihmisiä. Mitä vittua tuolla tapahtuu? Ei apua. Pitääkö meidän tapella noita vastaan? No ei se ole kuin muutama granaatti vaan, niin. Se on sillä... Niin, tuossa on joku vanha nainen, katso! Niin onkin. Kaksikin. Pakkoa. Pakkoa tappaa. Pakko tappaa. Vaatiikohan tänne nyt sitä toista koodia sitten? Oho! Oi, mikäs vitu paikka tämä? Onpa siellä. Pekoonia. Onko se syödä illallista? Mikä vittu tämä on? Oho, onpa iso ruumis. Missä? Mikä tää on? Found the Pufton family. Hei, varo, varo, varo! Mitä? Sun takana! Mikä se on? Smokkimies. Onks toi se Pufton family, kuka me pitää etsiä? Oi, oi, oi. Tää on se mummo. Mummo, saatana, pakko... Oi, vittu! Oho! Mummo löi vähän lujaa! Oi perki! Tiedätkö mikä vastaus? Älä nyt minua heit! Ai saatana mummo! Oo oh, vittu, onko tää joku loppubossi? Oh fuck! Minä näytän hänelle! Oh, mikä virlvindi isku! Siitä mummo, saatana! Ota mummo vähän kirvestä! Saatana mummo! No niin. Nyt nyletään se! Paska mummo. Noin. Pystyy. Mummon nahat talteen. Tehdään mummon lihapullia. Oi oi. Oi oi. Täällähän oli vaikka mitä saatana. Hei täällä on mekko. Se pistetään kentsulle päälle kun haudataan se. Sehän on semmonen tosi yleellinen vaate. Elikkä ei niitä ollut kidnappattu sitten vai? Ne täällä jotakin... Petti jotakin omia bileitä. No, ne tulivat tuolta ikkunasta. Mistä ikkunasta? Toi yllältäkö? No täältä ne tuli. Oi! Hei! Mitä? Ai, apua! Oho. Miten pääsee takaisin? Tästä. Kai. Tai sitten ei. Tää varmaan lähtee sukeltaa. Mutta mihin? Voi herregyyd. Oi saatan, nyt mennään syvälle.
Täältä pääsee pois. Toivottavasti riittää happi. Toivottavasti sinne ei jäänyt mitään. Ei sinne varmaan jäänyt. Joku lappu siellä oli. Mutta mitä nyt, kun me löydettiin ne? Peli on läpi. No, meidän pitää itsekin päästä pois täältä. Miten se voi olla mahdollista? Ei saatana täällä näe mitään. Mut siellähän oli siellä jättimäinen olento vielä. Oi helvetti. Oi oi oi! Aha. Ota mä heitä. Heitä vaan. Heitin jo, mutta ne tuli jo pois. Nyt sinne pihalle. Oho. Pääsiköhän täältä pois? Toivotaan vakaasti. Siinä sulle saat. Oi perkele vauva. Onneksi mukana on vauvan tappaja numero 1. Ai Sauli. Ei kun sinä Yrjö. Oi nyt menee ahtaaksi. Hei nyt päästiin pois. Huh hellet. Niin anteeksi. Ai. Mummo veti arkeo. Hetkinen. Mihin me nyt tultiin? No niin, teltta ylös. Teltta pystyy niinku olis jo. Siihen niin. Ei vittu, täällä joku muriis. Nyt pystyy nukku. No niin. Oh! Nukutaan äkkiä uudesta. Minä en tiedä mikä tuo oli. En minäkään. Unohettaa se. Aaaaaa! Hei, tossa on joku mörökölli! Missä? Se kuoli. Nyt voidaan niin. Peruspainejaista.